Ja hei taas, tervetuloa tänne ei pelisohvalle, ei castin sohvalle, vaan ihan vaan tänne kauppisen sohvalle. Tuossa viimeksi esittelin pikkusen pelimateriaalia, mitä tuli Prey-pelistä. Sitten toinen. Preitä väittivät hyväksi, tämän tiedän olevan loistava. Little Nightmares. Tämäkin tuli ihan sillä ajatuksella, että ystävällisesti sieltä pelifirmasta muistat, että kun sinä kerät näitä pressikittejä, pressikamoja, niin laitetaan sulle kokoelmiin ja museota varten. Little Nightmares. Te varmaan, no toivon, että te olette katsoneet siitä vähän mun videota tai ennakoita tai haastatteluja tai ihan mistä tahansa, koska tää on loistava peli. Ruotsalaisen Tarsier Studiosin, joka teki aiemmin muun muassa Little Big Planetien eri versioita, luoma, todella tunnelmallinen, upea, kaunis, hellyttävä, pelottava kauhuseikkailu. Peli, missä mennään tällaisella pikku otuksella, hyvin kummallisessa unimaailmassa, unen kaltaisessa maailmassa, missä kaikki on vääristynyt ja kummallista, hirveitä. Erittäin tunnelmallinen, todella loistava peli. Se ei harrasta mitään sätkyttelykauhua yleensä, vaan rakentaa sellaista todella tiivistä tunnelmaa pelaajan ympärille, antaa äänillä, värisävyillä, olennoilla, vihjeillä vasta jatkuvaa jännityksen tunnetta, pientä pelkoa, pientä jännityksen tunnetta. Se on aivan mestarillinen peli. Ja tässä on sitten tämmönen, oi miten hieno, okei. Tätä voisi kuvitella folderiksi. Ihan tavallinen tämmöinen folderi, missä on sisällä sitten vähän paperia. No, se avautuu tällä tavalla. Mitä siellä on? Oi! Siellä oot sä. Siinä on jonkun tyypin pitkät kädet, mitkä lähestyvät ja nappaavat. Ja tuolla sivussa näkyy sellainen pieni, tuossa noin, tommoinen pieni tyyppi. Pieni olento, joita siellä on myöskin. Sitten kun tätä käännetään toisinpäin, niin okei, pelilevy, pressiassetteja. Mitä tuolta avautuu? Ristus. Tällainen kolmiulotteinen kuvaelma, jossa, kyllä. Olemme keittiössä ja siellä sitten kokki tekee eväitään ja pieni pelihohmomme on siellä piilossa ja odottaa tilaisuutta päästäkseen livahtamaan kokin ohitse. Tosi hieno, hellyttävä, kiva ja tällainenhan se peli on muutenkin, että siellä se pieni hahmo yrittää kyttäillä ja löytää itselleen reittejä, jotta pääsisi sitten ongelmapaikkojen, vaarapaikkojen, noihin petojen, hirviöiden, muiden ohitse. Pistetään se oikein lähelle. Mitä sanot? Eikö oo makea? Tämmönen perinteinen pahvi jutska, mutta sopii tosi hyvin tähän pelin olemuksia, fiiliksi. Ja sitten täällä on tämmöinen läpyskä vielä, missä on vähän kerrottu, että mistä mahdollista on taustalla. Joo, tässä on pikkusen pieni vihjaus pelin tarinasta, tai taustasta ja featureista. Me toivomme, että voit elää. Ristus. Toivomme, että elät uudelleen lapsuuden pelkojasi pienen Little Nightmares-pelissä. Siksi tarvitsee apuasi, siksi on tämä hahmo. Siksi tarvitsee apuasi selvitäkseen The Mavin monista vaaroista. Hirviöt jahtavat sinua. The Lady tarkkailee. Ja Six on vankina. Mutta mitäs muutakaan vankilassa tehdään, kun yritetään päästä sieltä karkuun? Little Nightmares, tämmönen kiva pressikitti. Fact sheet, Steam code, PS4 versiot. Mutta jos nyt jätetään niin hypekin sikseen, niin oikeasti mä oon pelannut tätä kohtuullisen paljon ja tykännyt hirveästi. Little Nightmares suosittelen todella lämpimästi. Täällä näköjään oli vielä tämä
kotelo, missä tämä äskeinen tuli. Siellä ei ollut mitään sen enempää, mutta tämmöinen hieno paketti, jonka sisältä löytyi pieniä nightmareja. Ihan makeeta, kokoelmiin menee. Tämäkin saattaa näkyä siellä tietyssä museossa joskus. Kiitti. Burp, anteeksi. Join kahvia äsken. Ja nyt kupli. Mutta kiitti. Moi.